Tervetuloa Fitnesskuplassa podcastin pariin. Mun nimi on Marianne Kankaisto ja nyt meillä on luvassa 13. lähetys. Ja tällä kertaa aiheena on kehonhuolto ja se, miten se liittyy fitnekseen. Ja pitemmittä puhetta, niin pistään Epi Karhunen äänille mun vieraani. Oikein hyvää päivää. Tere. Terve, terve. Hyvin lähti. Kyllä. Kerro vähän sun ammatista ja taustoista. Joo, eli olen 32-vuotias tamperelainen, aina asunut täällä näin. Ja harrastuksia olen harrastanut Tampereen sisuskilpatellinen voimistelua 10 vuotta. Ja sitten olen ajanut motocrossia joskus ja sitten sen jälkeen loukkaantumisen kautta mä lähdin tähän kans salimaailmaan mukaan, että tämäkin on tuttu 10 vuoden kokemuksella. Ja tosiaan nyt opiskelen viimettä vuotta, eli 4. vuotta osteopatiaa, että siinä on mun tuleva hieno ammattini. Joo. Ja urheiluhieroja olit jo, eikö niin? Joo, koulutettu hieroja ja urheiluhieroja. Kyllä. Ja mikä se osteopatiakoulu, missä sä oot? Eikö niitä ole kaksi, kun niitä on? Niitä on kolme. Kolme, okei. Okay. Joo. Kaksi yksityistä koulua on yksi on Espoossa, missä mä opiskelen, eli klassista osteopatiaa Espoossa osteopatiakoulussa Atlaksessa. Ja sitten on semmoinen ortopedinen osteopatiakoulu, se on Helsingissä kanssa yksityinen. Ja sitten on tuolla ammattikorkeakoulussa on kanssa osteopatiaa. Niin, sitä on niin kuin ammattikorkeakoulussakin. Joo, kaikki kestää 4 vuotta. Joo. Ja siihen palaa rahaa, eikö se ollut aika kallis? No joo, siis totta kai 4-vuotinen koulu ja mitähän, kyllä se lähemmäksi 30 000 tulee maksaa, mutta että on se kyllä sen väärtikin, että en ole hetkeäkään katunut, sanotaan näin. Joo. Ja mites kautta sä se urheiluhieronta koulutuksen saanut? No, jos niinku ihan lähdetään siitä, että mistä kaikki lähti, niin oli itse asiassa täällä Wolfilla ja mulla oli fysioterapeutti siinä katsomassa mun liikkeitä, että mä tekisin oikein. Ja mä olin silloin vielä tuossa Takolla kartonkitehtaalla töissä ja mä koko ajan tiesin, että tää ei ole se juttu, mitä mä haluan tehdä niinku isona miehenä, että että jotain täytyy keksiä. Ja sit se fyssari sanoi mulle, että hei, tää voisi olla sun juttu, että me lukee eka itses hierojaksi, että sillä pääset suoraan sitten fyssareitten niinku pääsykokeeseen tai jotenkin siinä oli, että se helpottuu tai jotain. Ja no sit mä aloin sulattelee ajatusta ja no sit mä menin lukee hierojaksi ja just sinä vuonna kun mä menin 2015, niin tuli muutos, et sille ei ole mitään apua siihen fysioterapeutiksi pääsykokeisiin pääsemiseksi. Ja no sitten kun mä olin siellä koulussa, mä en edes tiedä mikä on osteopaatti tai osteopatia, mä olin hyvä kun olin kuullut ehkä ja siellä sitten yksi osteopaatti kysyi multa, että mitä sä meinaat, että niinku, et meinaatko jäädä alalle vai onko tää välivuosi tai jotain. Ja mä sanoin näillä sanoilla, että mä haluan tehdä käsilläni töitä, että mä haluan fyssariksi. Ja sitten se osteopaatti, anteeksi fysioterapeutit, niin sanoi, että eihän se osaa mitään käsillään tehdä. Että ne antaa niinku jumppaohjeita ja muuta, että jos sä haluat käsilläsi tehdä töitä, niin et lue itse osteopaatiksi. Sitten mä olin vähän niinku, että hetkinen, että mikä se juttu on. Ja sä oot, me kokeilee, että voisi olla sun juttu. Ja sitten mä olin Pirkkahallissa semmoisella hyvinvointimessuilla. Siinä luki, että osteopatia 15 minuuttia, että saat tulla kokeilemaan. Ja semmoinen Ulmasen Henkka sitten hoiti mua. Ja se tuli kysyä, että haluatko tulla hoitoon. Ja mä että joo, haluan. Ja sitten se kysyi, että mitä vaivaa sulla on. Ja sitten mä sanoin, että ei ole kuule mitään vaivaa, mutta näytä, mitä sä teet työksessä. Ja sitten sanoin, että se passaa. Ja sitten siinä varmaan keho joka nivelen rusautettiin auki ja sitten lamppu syttyi ja tässä ollaan. No okei, no se oli mielenkiintoinen. Joo. Että sit ajattelit eka fyssarihommia, mutta et se... No joo, niin tää muuttuu tässä elämän varrella nämä ajatukset. Kyllä. Joo. No miten sinä treeneissä sä puhuit, että sulla on ollut sitä telinevoikkaa? Joo. Sitten sulla oli, mitä sulla sitten siinä välissä oli? Mä join... Siis... Eiku sitä niin on motocrossa. Joo, mutta se oli ihan niinku sillä harrasten kyllä meiningeissä. Että... Joo, ja sitten sit vähän podailua. Ja mitä sä nyt teet? No nyt mä harrastan crossfittia, mutta se on vähän jäänyt kans tauolla, kun toi koulu ja työ verottaa sen verta paljon, niin... Mut crossfittia yritän kovasti harrastaa. Kyllä.
Joo. No joo, mennään vähän tarkemmin noihin kysymyksiin sitten tuohon kehonhuoltoon. Täällä olisi nyt ensimmäinen semmoinen, että mitkä on yleisimmät vaivat ihmisille, että miksi ne tulee sun vastaanotolle? No, yleensä jollain on joku kiputila. Mm-hmm. Et varmaan voisi sanoa ihan suorilta, että alaselkäkipu on niinku yleisi. Mm-hmm. Mutta olkapääkivut, sitten on niinku päänsärky, hengitysvaikeudet, univaikeudet. Mutta aina siihen yleensä liittyy joku kipu. Et aika harva tulee sen takia, että mä tulin nyt vaan niinku huoltaan kehoa, niinku, ettei tulisi mitään. Et yleensä siinä on aina joku kipu taustalla. Onko ne yleensä käynyt just jollain hierojalla sitä ennen ja tämmöisiä, vai tuleeko se suoraan niinku osteopaattiseen hoitoon? Sekä että. Joo. Et tosi paljon tulee, tää on ehkä yksi yleisimpiä juttuja, että sanotaan, että niska hartia vaivat, sanotaan, että niskat on ihan jumissa. Sitten sanoo, että hän käy hieronnassa, mutta että se niinku auttaa vähän, mutta että se ei poistu, että mikähän tässä voisi olla. Ja sitten välillä on hieroja jopa niin kuin sanoo, että me käymään osteopaatilla, että siitä voisi olla apua. Mutta että sitten osa kyllä jo niin kuin osteopatia on niin kuin, itse asiassa nyt niin kuin tuntuu vähän siltä, että se on tullut enemmän niin kuin porukan tietoisuuteen. Että jokunen vuosi sitten sitä ei vielä oikein tiedetty, mutta vaikka on vanhin hoitomuoto. Että se on vähän niin kuin sekä että. Joo, kyllä mä oon ihan samoja linjoja tuosta, että tuntuu, että vielä hetki sitten, että vähän semmoista, että tähän huuhaata se sitten on. Joo. Että jotenkin nyt tuntuu jo silleen, että ihmiset ymmärtää sen sanankin tavallaan, että okei, osteopatia joo, että en ole silleen, että mikä ihme osteopatia. No joo, siis se just, että niinku, ja siis sehän on ihan niinku Valvira hyväksymä niinku terveydenhuollon ammattihenkilö. Että ei se mitään ihan huuhaata ole, ja tosiaan se on niinku, muistaakseni 1828-luvulta niinku, yhdysvaltalainen Andrew Taylor Still on sen kehittänyt, joka oli lääkäri, ja se ei ollut siis tyytyväinen siihen, että miten silloin niin kuin ihmisiä pystyi hoitaa, niin sitten se kehitti osteopatia ja rupesi tutkimaan niin kuin ihmistä ja miten sitä voisi hoitaa, ja niillä opeilla mennään edelleen. No osaisitko kertoa, tai kerro vähän tarkemmin, että mitä se oikeasti tarkoittaa, että jos tuolla on kuulijoissa semmoisia, jotka ei niin kuin ihan käsitä, että mitä se sitten on se osteopatia, miten se eroaa vaikka sitten sitä urheiluhieronnasta? No jos ajatellaan tälläin ihan niin kuin tosi yksinkertaisesti, niin että jos kuvitellaan vaikka, että katto vuotaa vettä, niin hieroja laittaa ämpärin sinne alle, mutta osteopaatti korjaa sen katon. Että niin kuin hierojalle mennään yleensä sen, tai oikeastaan aina sen takia, että no yksi, että tietenkin, että halutaan nopeuttaa palautumista, mutta sitten, että sulla on niin kuin on kireät lihakset ja sä haluat siihen, on kipu ja sä haluat lievitystä siihen, mikä on ihan siis fiksua, eikä siinä mitään, mutta että sitten osteopaatin tehtävä on niin etsiä se perimmäinen syy, että mistä ne kaikki johtuu ja pureutua siihen, että saadaan se vaiva niin pysyvästi pois. Että siinä on niin suurin ero. Joo, kyllä. Ja eikö sitten taas niin kuin, no joo, kysyn, en mä sano mitä olettamuksia, mutta että miten osteopaatti eroaa sitten vaikka niin kuin kiropraktikosta tai naprapaatista? No kiropraktiikka ja naprapatia, ne tuli siis osteopatian jälkeen. No kiropraktiikka, hoidot on tosi nopeita ja siinä on semmoisia suoria manipulaatiotekniikoita oikeastaan, että käsittääkseni siinä hoidetaan pelkästään niin kuin nivelistöä hyvin pitkälle ja myös naprapatia, mutta osteopatiassa niin kuin hoidetaan kehoa kokonaisvaltaisesti, että se ei ikinä se hoito niin kuin liity vain yhteen johonkin tiettyyn nikamaan, että avataan joku fasetti sieltä vaan, että niin kuin, tosiaan niin kuin sanoin, että vaikka jos on toistuva päänsärky, niin sitten katsotaan sitä, että mistä se johtuu, että onko vaikka lantio siellä, niin pahasti häiriössä, että niskat on niin kuin koko ajan jumissa ja sitten jossain kohtaa se ei enää kestä sitä kiputilaa siellä, niin sit moni on siis ihmeissäänkin, että kun ne tulee, että hei, että mulla on vaikka niska täällä, niin kuin, että tämä on tosi jumissa ja mä en tee niin kuin oikeastaan paljon mitään sinne, että ehkä 5 minuuttia käytä hoidosta, jos se kestää 40 minuuttia ja teen kaikkea muuta ja avaa vaikka lonkan koukista ja sitten, että ei, että osa sanoakin siinä, että hei, että mulla on niin kuin täällä se, että täällä, mutta joo, että mä tiedän kyllä, että sitten ne on sillä, että okei, että joo, tuntuu kyllä paremmalta. Niin.
Et se on semmoista kokonaisvaltaisempaa niinku hoitoa osteopatia. Joo. Kyllä. Joo. No sit mä hyppään vähän tonne kuntosalipuolelle, että semmoinen kysymys, mitä voisi tehdä paremmin lämmittelyissä? Eli kun me treenaan, jonkinlaiset lämmittelyt on varmaan hyvä tehdä, mutta osaatko sanoa semmoisia, niin kuin, mitä ihmiset vois siellä tehdä paremmin, jotta se treeni menisi paremmin ja jotta niiden paikat olisi paremmassa kunnossa? Tämmöinen taas tosi yleismaailmallinen, koska meillä ei nyt ole tässä mitään semmoista X-henkilöä, jota me käsitellään. Niin. No. Mitähän mä heittän tuohon yleiseen? No siis täytyy sanoa sillä omasta kokemuksesta, mitä mä oon nähnyt ja olen sitä ihmetellytkin, niin osa siis, jotka tulee salille, niin ne ajattelee sillä että okei, keho on valmis, että mä oon vähän käpytellyt tänne näin ja sitten käydään treenaa. Tai sitten tosi yleistä on se, että pikkasen olkapäitä lämmitellään, tehdään vähän ulkokiertoa jollain käsipainoilla ja sitten mennään vaikka niin kuin punnertaa. Että mennään istuun penkille ja tehdään pystypunnerusta kauhean isolla painoilla. Sitten ajatellaan, että okei, että se riittää, että ne olkapäät on niinku siinä. Ja se joudut kumminkin jännittämään koko kehos koko ajan ja koko rankakin on tosi kovilla ja tälleen. Että kyllä mä niinku ehkä valmistin sen koko kehon siihen treeniin, enkä pelkästään niinku tällä, että sen tietyn lihaksen, mitä käydään treenaan, niin että se olisi niinku mun mielestä kaikista tärkeintä. Että Että kokonaisvaltaisemmin kuin se, että niinku joku tietty paikka vaan, että vähän lämmitellään vaikka jalkatreenissä, niin että pelkät jalat niinku, niitä vähän lämpäillään ja venytellään ja sitten käydään treenaa ja kun sitten ruvetaan kyykkään 200 kilolla, niin ei kauhean hyvä. Joo, ja sitten vaikka ajattelee niinku rankaa, niin sehän on niinku kaikessa aina niinku mukana siihen. Ja sitten taas niinku vatsalihakset, että nekin olisi ihan hyvä aktivoida, että kyllä, saadaan kyllä sitä tukea. Niin. Ja siis se ei ole pelkästään niinku, mun mielestä siis ennen kuin sä menet treenaan, niin kun sä lämmittelet, niin sä vähän niin kuin kelaat siinä jo niin kuin, mun mielestä se on niin kuin sillä lailla henkisestikin, tiedätkö, että sä psyykkaat itseäsi, että okei, että nyt valmistaudutaan niin kuin oikeasti treeniin, että kaikki muut duunit jää pois ja muut, että niin kuin se ajatus on siinä treenissä, että se on niin kuin paljon muutakin kuin vaan sitä, että niin kuin haetaan lisää verenkiertoa ja lämmitetään lihaksia ja nivelistöä ja tälleen, että siinä on paljon muutakin. Kyllä, just niin. No, miten sitten, onko... Koetko, että olisiko ihmisten hyvä tehdä liikkuvuusharjoittelua niin kuin ihan erillisenä reeninä? Pitäisikö ihmisillä yleensä olla sellainen niin kuin liikkuvuustreeni? No, varsinkin jos treenimäärät on tosi kovia, niin ehdottomasti, mutta niin kuin, jos ottaa ihan... Mä itse asiassa tosi monta kertaa olen miettinyt, että osa on niin kuin venyttelyn puolesta ja osa on niin kuin sitä vastaan. Ja kyllä mä ainakin väitän, että silloin kun olin itse vielä voimistelija, mulla ei ikinä ollut niin hyvä olla. Että niin kun paikat oli tosi vetreinä ja mihinkä paikkaan ei kolottanut ja muuta. Että et mä todellakin niin kun suosittelen, että olisi niin kun ottaa sen mukaan sinne, että ehdottomasti mun mielestä. Mitenkä paljon sitä yleensä voisi olla sitten järkevä olla? Tietenkin riippuen ihmisestä ja sen. Tämähän ei ole mitään semmoista yksittäistä, että se niin riippuu, että tosiaan, että mikä sun laji on ja paljon sä sitä teet. Sitten, että mitä sä teet duuniksessa ja mitä sä teet vapaa-ajalla. Että jos sulla on niinku työntekijä, siis joku, joka on toimistossa, istuu 8 tuntia, sit sä treenaat siinä 5 kertaa viikossa, lopun aikaa kotona teet ruoan ja sitten katsot Netflixiä, niin kyllä mä siihen niin kuin laittaisin, että jos mun pitäisi joku laittaa vaikka niin lonkan koukistaan niin kuin venyttely niin kuin, ja päivittäin tyyliin. Jos muistan oikein, niin oli tämmöinen tutkimus, missä tutkittiin niin kuin lonkan koukistaan lihaksistoa, että jos sä istut tunnin, niin sun pitäisi vastavenyttää sitä 5 minuuttia, että se pysyisi niin kuin niinku balanssissa ja hyvänä se lihas, että sitä voi miettiä. Että sitä aika monta tuntia pitää sitten. Niin, ja että se on tosiaan niinku aika paksua lihasta lähtee tuolta alaselästä ja kiinnittyy tuonne reisiluun sisäpuolelle, niin et sillä on niinku tosi iso vaikutus kehossa muutenkin. Niin. Ja yleensä jos antaa niinku vaikka asiakkaalle, niin annan jonkun ohjeen, niin 2 on liikaa, että 1 on ihan maksimi, jos sekä. Valitettavaa, mutta ihmiset ei kyllä oikeasti, ne ei jaksa venytellä. Että.
ei jaksa. Ei. Mm. Et ite just niinku teettää tosi paljon sitä, tai siis kaikille, että tulisi siihen niinku, no jos on, puhutaan saliympäristössä, salireenistä, niin sitten, että siinä on niinku sen yhteydessä on niitä liikkuvuusharjoitteita. Että ei jengin tule tehdä, ne ei vaan tee erillisiä reenejä niille. Mutta osa sanoo mun mielestä sillä lailla, jota aika moni, että tulee sitten tehtyä, kun laittaa kalenteriin, että okei, nyt mä menen salille, tekeen sen, niin, ja sitten ne kokee sen, että okei, että tää on tosi hyvä juttu, mutta sanoo, että kotona ei ikinä. Että ei ikinä tule tehtyä, niin kuin, että se vaan jää. Joo, se pitää olla, että sitten se pitää olla ohjelmoitu. Kyllä. Muitu siihen mukaan. Joo, mutta sä näkisit silleen kuitenkin, että sitä olisi niinku hyödyllistä yleensä olla myös niinku ihan erikseenkin sitten. No, että ehdottomasti, että niinku, jos nyt mietitään tätä fitnessä ja salijuttua, niin se, että jos sä menet treenaamaan vaikka ihan sama mitä lihasta, että tästäkin oli yksi tutkimus, muistaakseni voi olla, että ei ihan. Ei, kyllä se oli, että jos lihas on tosi niin kuin lyhentyneessä tilassa, niin mun mielestä jopa 30% sun voimantuotto heikentyy siinä. Ja sitten niin kuin kaikki tapaturmariskit tämmöiset näin, niin kuin, että vähän niin kuin, että todellakin kannattaa. Ja, että aina niin kuin keskitytään siihen, että vedetään se treeni niin kuin ihan maksimaalista, niin kuin, siis että vedetään ihan piippuun asti, aina kaikki puhuu, että oli tosi kova treeni ja että hyvä, kun pääsee niinku tyyliin omilla jaloilla salilta pois ja sitten kysyy, että no mitä sä sitten niinku teit sen jälkeen, että palautteliks sä mitenkään? Ei, että mä menin vaan suihkuun ja saunaan tai sit syömään. Ja mä että okei, joo, että jäähdytteliks sä tai mitä sä? Mikä? Mä että okei. Ja sitten osalla on, siis varsinkin vanhalla kansalla on tämmönen ajatus, että jumi on voimaa. Niin juu. Se on myös semmoinen, että hieronan pitää, että mitä enemmän sattuu, niin sen parempi. Siinä on myös toinen, mikä on niinku eniten väärin ymmärretty juttu, mutta että niin kun saisi vähän muutosta, niin se olisi tosi kova juttu. Joo, tosi paljon, en tiedä, ehkä tämmöinen stereotypia se, mutta että mitä enemmän on niinku ikää, varsinkin jos puhutaan miespuolisesta, vaikka keski-ikäisestä miehestä, joka käy salilla, niin sit vaan mennään niinku suoraan sinne ja sitten on melkein niinku sarjapainot siihen ja ei niinku mitään lämmittelyä ja sitten saman tien vaan pukkarin kautta autoon ja istuu loppujaksi. Joo, ihan totta. Itse asiassa tässä just tällä hetkelläkin, kun istun, niin tein sen virheen, että huomaa, että ei ole enää nuoria vetrejä, kun ei ole kuin kuukausi taaksepäin, niin menin salille ja oli huonot lämmittelyt. Otin kerran rinnalle raakana, oli 40 kiloa painoa, niska veti aivan jumiin, niin kuin aivan hirveän noidan nuoleen, ja sitten ei tarvinnut seuraavaan viikkoon niin kuvitella, että menee treenaan, ja tein tämän toisen. Treenasin itse asiassa viime viikonloppuna, kävin ja lämmittelin tosi hyvin, niin kävi sama juttu, mutta siinä tosiaan niin kuin se on tosi tärkeää, että valmistelee sen kehon niin kuin sitä tulevaa treeniä varten. Että ja mitä enemmän ikää tulee, niin kuin varmaan voit tietää, että se on entistä tärkeämpää. Kyllä siihen pitää ottaa sitä aikaa. Ja sitten jos vaikka miettii omia asiakkaita, niin sitten kun mäkin ohjaan aina se, että tekee omatoimisesti ensiksi lämmittelyt, aloitetaan sitten niin kuin reenistä, ettei mene tavallaan siihen sitä aikaa näin. Mutta sitten on joita, jotka tulee silleen, tulee suoraan sisälle, kun on jo niin kuin tapaamisaika alkaisi, niin ei kerkeä mitään lämmittelee. No sitten meidän täytyy käyttää siihen aikaa ja sitten se on taas pois sitä muusta, mutta että niin kuin et jotenkin siinä niin kun ne ei mieti sitä, että hei, tähän lämmittelyyn pitää varata sitä aikaa. Just näin. Et se on niin kun aina hyvä aloittaa, jos kuinka kiire, niin että se tehtäisi siihen kuitenkin. Kyllä. Se on sitten vähän huono, kun tapahtuu jotain, niin, jotain siinä reenissä. Se on kyllä ihan totta. Ja tollainen yleensä tuleekin ne kaikki, niin kun tullaan hosumalla ja ei ole kunnolla lämpää, että silloin yleensä kaikki noi tapahtuukin noi haaverit, mitä tulee. Että No mites sä sitten siitä mieltä, että pitäisikö sen liikkuvuusharjoittelun olla aina semmoista dynaamista, mitä nyt enemmän suositaankin, vai onko semmoisella perinteisellä niin kuin staattisella venyttelyllä enää sijaa, onko sillä niin kuin käyttöä? No kauankohan venyttely on niin kuin harrastettu, ties kuinka kauan, staattinen ja dynaaminen venyttely, niin vähän sillä lailla, että
sekin, että riippuu, koska sä sitä teet, että teetkö sä sitä ennen treeniä vai treenin jälkeen vai niin kuin kesken viikkoa tai jotain, niin kyllä ehdottomasti mä tekisin myös staattisia venytyksiä, että sekä että ehkä dynaamista niin kuin vaikka ennen treeniä, niin todellakin ehdottomasti kummakin kannattaa pitää. Että. Joo. Tekisikö se sitten loppuverkassakin niin kuin aina dynaamisesti vai voisiko sinne myös ottaa sitä staattista mukaan? No, en mä ehkä sitä staattista, että niin kuin dynaamista just, ja mä ehkä ottaisin putkirullaa sitten siihen ihan loppuun, ja sitä tosi rennosti, mutta että tosi semmosia, niin kuin, ei todellakaan mitään pitkiä venytyksiä kyllä kannata tehdä treenin jälkeen. Että. Sä koet siis, että putkirullaus on ihan jees. Siitäkin on nyt ollut tosi paljon, että on tullut myös paljon sellaista, että niin kuin, että onko siitä oikeasti mitään hyötyä, vai onko se enemmän vaan semmoista, että sä vaan junnaat sillä enemmän kalvoja kireeksi, vai että onko se enemmän siitä, että kuinka sitä osaa käyttää? No joo, siis tossakin on niin kun, tosi moni mun asiakas sanoo, että niillä on putkirulla, ja sitten no valitettavan usein kuulee tämänkin, että se sattuu aivan helvetisti, että niin kun, et se on, et mitenhän, niin kun, miten jengi pystyy niin kun tekemään sitä tälleen näistä, että just se, että kun se ei saisi sattua. Jep. Tai sitten on näitä, että jotka niinku vetää niinku suoraan selkärankaa pitkin. Se on myös toinen, mitä ei saisi tehdä, mutta siis todellakin kannattaa, että siihen on niinku, kannattaa katsoa sieltä putkirulla, ketkä myy, niin siellä mun mielestä on tosi hyviä niinku noita ohjeita. Mutta siis ihan niinku tämmöisiä, että tosiaan, että vähän niin kuin hieronta, että se saa tuntua, mutta ei sattua. Että se pitää olla semmoista miellyttävää, että pikkasen tuntuu. Ja kyllä se niinku, siis vaikka ennen treeniä, niin aika hyvä esimerkki tai huomaa, että kuinka se auttaa tosiaan niin vaikka liikkuvuuteen, niin mäkin olen, siis moni ei sitä uskokaan, mutta hieroo pelkät jalkapohjat putkirullalla ja kokeilee, että miten kädet menee lattiaan niin kuin ennen ja jälkeen, niin siinä huomaat, kuinka suuri vaikutus sillä on sillä faskialla esimerkiksi. Niin kuin, niin kyllä sillä on ihan selviä vaikutuksia. Sitten on, mä en muista, siis rumple roller on se, missä on ne ystyrät, mutta sitten se mikä se on se normaali putki. Niin se normi, se hierontaputki, se hierontarulla, niin, siis, sanotaan sitä ihan sileetä, niin, semmoinen niin, aika kova. Vai oliko se sitten se oranssityyppinen? No siis semmoinen pehmeä, millä niinku pintafaskiaa tai niin, tämmöistä. Joo, niin, se on varmaan se oranssi. Joo, niin ainakin mä oon huomannut sen, mitä mä oon tuo käynyt treenaamassa, niin vetää vaikka jotkut jalat sillä ja sit käy treenaa, niin tulee niinku todella hyvä tuntuma versus se, että niinku lämmittelee vaan ja käy treenaa, että ehdottomasti. Ja joo. Kyllä mä suosittelen. Joo. No sellainen mäkin olen vähän käsittänyt, että sitä melkein on sitten vähän runtattu menee liian kovaa. Joo, pahimmillaan joo. Just niitä vielä teräväkärkisillä oikein painettu. Joo, ja siis sitten välillä niinku katsoo sitä, että niinku tehdään niinku sarjan välissä, niin vedetään sillä kovalla semmoisella nystyräjutulla. Ei näytä hyvältä, ja sitten siinäkin irvistellään ja sattuu, ja sitten taas mennään heti vetää jotain hakkia, niin ei hyvä. Jep. Toi itse asiassa varmaan olikohan se Haikaraisen Timon jossain videossa joskus aikanaan, niin kans oli just toi jalkapohjajuttu, että se näytti vielä oikein, että niinku siinä videolla, että kuinka se liikkuvuus lisääntyi sillä pelkästään, että se vähän rullaili. Joo. Oliko sillä sitten joku pallo, mutta kuitenkin, niinku, että kalvoja sieltä. Niin. Joo, tai ihan siis tolla, että toi on kans aika hauska, että kun venyttää pohkeita, että venytät niitä niinku vaikka 1,5 minuuttia per puoli. Ja sitten kokeilet seistä, niin huomaa, niin kuin, hyvä kun pysyy pystyssä, että niin kuin asento muuttuu ihan niin kuin totaalisesti ja kaikilla on aina pohkeet tosi jumissa, niin se huomaa ihan pelkästään ja sen vaikutuksen siihen. Että joo. Ehdottomasti kannattaa kyllä niin kuin huolettaa. Mutta mites noissakin, sit, jos sä teet jonkun tommosen staattisen venytyksen, niin sehän on niin kuin hetkellinen vaikutus siihen. Joo, et kyllä. Sitten kuitenkin haluttaisiin niitä niin kuin pitkän ajan vaikutuksia. Joo. No, tähän nyt ikävästi on sitä mieltä, tai niinku, että tätäkin, että moni sanoo, että hän venyttelee, tai okei, okay, korjata, moni ei sano, että venyttelee, mutta osa sanoo, että venyttelee, mutta se ei johda mihinkään. No se kertoo yleensä siitä, että siellä kehossa on muuta häiriöä, että se ei vaan niinku pääse vapautumaan se lihas. Et yleensä niinku, esimerkiksi mullakin asiakas sanoo vaikka, että mulla on vasen takareisi, että se on aina tosi jumissa, että niinku, et se ei, et mä
putkirullaan sitä, että se on vähän parempi tai että mä venytän sitä, mutta se ei vaan anna periksi. Mm. Mä et okei. Okay. No sitten mä katsotaan vähän, että sitten se on oikea puoli tuntuu tosi hyvältä ja muuta. Ja no sitten katsotaan, niin lantio on siellä aivan niinku vinossa. Sitten mä et joo, että se ei voikaan niinku noueta, että sen on pakko olla koko ajan tuolla niinku supistuneessa tilassa, että ei se voi niinku vapautua sieltä, vaikka sä kuinka sitä venytät. Mm. Et yleensä sieltä se sitten tulee se syy jostain muualta, että se ei niinku vaan venyttämällä niinku aukee. Yleensä siinäkin saa helpotusta hetkellisesti, mutta se niinku kyllä palautuu saman tien. Niinku. Eli sitten vaan osteopatiaa. No joo, se osteopaatille tai kiropraktiikalle tai muuta, mutta että niinku ehdottomasti kannattaa kyllä. Niinku, että toikin on vähän semmoista niinku oireenhoitoa. Mm, tietenkin, että kyllähän se auttaa hetkellisesti, mutta että se, että mä ainakin mieluummin haluaisin kehoni siihen kuntoon, että mun ei tarvitse joka päivä venyttää jotain lihasta ja toivoa, että se sitten joku päivä vaikka aukeaa tai muuta. Että sillä on aina syynsä, niin se on, kannattaa käydä tutkituttamassa. Kyllä, kyllä. Joo, ja sitten mitäs sitten noissa, jos siellä nyt ajatellaan vaikka lantio on virheasennossa näin ja tullaan hoitoon, niin onko se yleistä sitten, kuinka paljon sitä joutuu niinku käymään siinä hoidossa ja että tavallaan, et voiko se korjaantua se asento sieltä? Ja tavallaan, että varmaan siinäkin pitää kuitenkin tehdä koko ajan jotain harjoitteita sen eteen, että se asento, koska eikö se luonnollisesti kuitenkin kierry itsellä kans kierrossa lantioon, niin kyllä joo. Se haluaa aina sinne virheasentoon, missä on tottunut olemaan. No joo, siis se on tosi yleistä, että mut kysytään hoidon jälkeen, että mitä mä voin tehdä, että tää lantio ei mene takaisin. Sitten mä vastaan, että sä voit tehdä mitään siinä. Että niinku elämä, että mistä mä tiedän, että jos mä sanoisin jonkun tietyn jutun, että teet tätä vaan, tätä näin, niin sit se lantio pysyy siellä niinku paikallaan ja muuta. Mutta että sitten kun sulla tuleekin vaikka talvi ja meinaat liukastua S, niin vielä vetää siellä häiriöön, niin that's it, homma on valmis ja siitä alkaa taas niinku pikkuhiljaa ajan kanssa se mekaniikka menee enemmän häiriöä ja tulee kompensaatiota sinne kehoon. Niin. Mutta siis, jos sä nyt jotain voit tehdä sille, siis totta kai niin kun, no just se, että lonkan koukistajia, että se on yksi yleisin, mikä siihen pääntää vaikka sitä tilttiä, sitä niin kun lantioon, mutta että ei siihen ole semmosia niin kun mitään jipposkonsteja, että, niin kun, että okei, mä teen joka päivä ton ja ton, niin silti se voi olla, että jos se häiriö onkin täällä niskassa, että sulla on siellä toi ylimmät kaulanikamat siellä vääntää koko aika niin kun sua häiriöä tai niin kun vinoa ja se tulee ihan suoraan tonne ristiluuhun asti sitten se häiriö sieltä kudoksia pitkin, niin ei siihen ole mitään semmoista niin kun yleistä juttua, etteipä toi, niin that's it. Mutta sitä pystyy kyllä niin kun jopa itse niitä lantiohäiriöitä korjaa niin kun hetkellisesti. Et siihen on kyllä niin kun tekniikoita, mutta että pysyviä ne ei yleensä kyllä ole, mutta että niitä pystyy kyllä hoitamaan niin hetkellisesti. Kyllä, kyllä. Joo, ja siis paljonhan on, niin kun, jos vaikka omia asiakkaita miettii, niin kyllähän siellä aina jotain toispuoleisuutta on. Eihän kukaan meistä ole niin kun täydellisesti symmetrinen ja kaikilta tavalla. Ja sitten tulee just niitä kireyksiä ja toispuoleisia kireyksiä ja tämmöisiä. Mutta että niiden kanssa pitää elää. Joo, joo, kyllä. Ja siis se, että jos olet huomannut, mä en muista puhuttiinko joskus silloin, niin katoppa kun oot valmentamassa vaikka tossa ja juttelet valmennettavassa kanssa, niin aina heitetään lonkkalepo ja se aina kertoo siitä, että siellä jotain häiriö, että se haluaa jotain niin kuin helpottaa, on sitten lonkkaa tai alaselä jotain kiputilaa. Kyllä. Ja se aina kertoo siitä, että halutaan heittää toiselle puolelle se paino, niin silloin tulee aina se, että ahaa, että tuolla on ihan varmasti jotain, mutta siis joo, se on totta, että kaikilla siellä on yleensä aina jotain pientä, mutta siis se, että yön aikana, jos siellä ei ole mitään oikeasti isoa häiriöä, niin se kyllä niin kuin palautuu unen aikana. Joo. Mutta että sitten kun siellä on tosiaan liikaa häiriöä, niin sitten se täytyy mennä niin kuin esimerkiksi osteopaatille hoitamaan. No miten sä sanoisit semmoisi vinkiksi sitten, että missä kohtaa on se piste, että nyt kannattaisi ehkä mennä sinne vaikka sen osteopaatille? No, toivottu tilahan olisi se, että sinne tultaisiin vähän niin kuin ennaltaehkäisynä. Niin, että ei mennä sillä lailla vähän niin kuin vanhan auton kanssa katsastukseen, että kädet ristissä, että minkälainen vikalista sieltä tulee. Et vähän niin kuin heittää sillä lailla, että pistää kalenteriin vaikka kerran kuussa tai edes kerran kahdessa kuussa niin kuin sen päivät, okei,
nyt tää on mun oma aikaa, että mä pääsen lepään tonne, mun keho saa huoltoa. Niin tota, siis ehdottomasti ennen kuin se ongelma tulee. Mutta sitten, että jos käy jotain, niin kun, että käy joku trauma tai jotain, niin ehdottomasti mahdollisimman nopeata hoitoa, niin silloin se on aina helpompi hoitaa. Että jos nyt vaikka kuvitellaan, että salilla tulee joku, jos menee tähän salimaailmaan, että vaikka että tulee joku äkillinen tota, alaselkäkipu, niin 36 tunnin sisällä, kun tulee hoitoon, niin ei pitäisi tulla vielä mitään kudosmuutoksia. Et se on niinku oikeasti tosi paljon helpompi hoitaa kuin se, että tuut siinä 5 vuoden päästä, että hei, et mulla on ollut toi alaselkä niin tosi kipeä ja tälleen, mutta mä en ole päässyt tulemaan, mutta että pystyisit sä tekemään tossa semmoisen nopea hoidon ja että saadaan taas niinku kuntoon, niin se on kans niinku aika väärin ymmärretty, että ei siellä niinku mitään taikoja tehdä todellakaan, että se on aika harvinaista, että se niinku yhdellä hoidolla saadaan. Siis on niitäkin, ei siinä mitään, mutta että asiakkaan täytyy ymmärtää myös se, että, niinku, että jos on tosi niinku kroonistunut joku kipu, niin se ei ole sillä lailla, että käydään kerran niinku huollossa ja sitten ollaan taas niinku terveitä. Et siinä voi olla 5 hoitokertaa, niinku, mitä joutuu käymään. Mutta, että. Siinä onkin sit haaste, että saa aikaan silleen äkkiseltä, jos jotain tapahtuu. Niin, kyllä. Se on niinku. Joo, maltti on valttia siinä. No miten sä erottaisit sen, että koska on, muista puhuttiinkin me tästä jo, mutta milloin mennä urheiluhieroille ja milloin mennä osteopaatille? No, mä menisin ehkä urheiluhieroille, että jos mä haluan niinku mahdollisimman nopeata palautua vaikka treenistä, ei ole mitään suurempaa semmoista, niin. että on vaan lihasarkuutta ja semmoista, niin ehdottomasti sinne, mutta että sitten aina asiakas tietää, tai että sä tiedät kyllä, että jos sulla on jotain, tiedätkö, että se on toistuvaa joku ongelma tai että sulla on kipu siellä. Siis ihminen tunnistaa kyllä, että mikä on lihaskipu ja mikä on semmoinen niin kuin ei-terve kipu. Mm. Niin tota, silloin ehdottomasti sitten osteopaatille. Että, mutta ihan todellakin niin kuin liputan myös hieronnan puolesta, että kannattaa mennä. Ja varsinkin jos on, niin kuin, tota, tai siis kuulen tätäkin niin kuin tosi usein, että mitä mulla on käynyt näitä fitness-asiakkaita, niin mä yleensä kysyn tän aina tämän saman kysymyksen, että tulee tää, että kisat lähenee, nyt on treenimäärät on ihan järkyttävät, sitten ruokaa on vähemmän, niin sitten mä kysyn, että okei, että nyt se kroppa on oikeesti todella kovilla, että mites sä oot hoidatuttanut itse? No, mä oon vähän rullaillut. Mä et okei, että niin kun se on niinku kohta kauheemmin, silloin pitäisi pitää siitä niinku kehosta huolta, että niinku olen kuullut näitäkin, että niinku sit, no siitä en juurikaan tiedä siitä teidän niinku ennen kisaa, että kun on se viimeistelyviikko, että sitten et jää nesteiseksi ja muuta. Ja kroppa on ihan sokissa jo muutenkin, niin, niin niinku se on ajettu ihan loppuun niin sanotusti, niin että silloin se on niinku tosi tärkeää. Se niinku olisi semmoinen todella tärkeä niinku tähän lajiin niin kuin ajatella, että kannattaa mennä. Joo, on ehdottomasti just se, että ei ole hiilaria ruokaa, jos kauheasti se palautuminen kärsii ja treenataan kovaa ja varmasti unekin monella vähän ei niin enää syvää. Ja, joo. Ja hirveästi tehdään. Itse ainakin olen huomannut, että aina kisaprepillä niin se siis ihan vain perusurheiluhieronnan tarve kasvaa. Et silloin mun on pakko käydä niin kuin useammin, että kun se ei, mulla on hyvin sellainen kimmosa lihas et sen, ja semmoinen, että se niinku kyllä palautuu hyvin ja näin, mutta et silloin se on niinku ihan eri tuntunen. Että joo, ehdottomasti. Et silloin joutuu käymään selkeästi useammin, että siihen täytyy niinku oikeasti panostaa. Ja sitten paitsi se on ihan tosi mukavaa, että se on just semmoista omaa hetkeä siinä ja vähän saa niitä kierroksia alas siinä. Just että, näin, vaikka onhan se aina stressi, on se sitten osteopaattinen tapahtuma tai urheiluhieronta, niin onhan se tietyllä tavalla stressi keholle kuitenkin. Ei tai välttämättä. No okei, okay, urheiluhieronta aika usein, jollei se on palauttava hieronta. Siis, niin. Mutta siis tässäkin just niin kuin, mitä tai moni ajattelee just siinäkin, että kun sä käyt urheiluhieroilla, oot vaikka ammattiurheilija, niin kahta kauheammin se hieronta ei saisi olla semmoista, että sua sattuu, että niin. Missä sun hermosto on enemmän kiusataan, vaan sen pitäisi olla tosi lempeätä, palauttavaa hierontaa. Että sun hermosta ajetaan niinku alas, sä pääset siinä heti niinku rentoutuu. Saadaan maitohapot nopeata pois. Et saadaan se palautuminen todella nopeata käyntiä. Et siinäkin niinku, se on sitten taas niinku sen ammatin tekijän niinku semmoinen, että onko hän pätevä vai ei. Että niinku moni ajattelee just sillä, että okei, nyt vedettiin vaikka
hauikset niinku ihan pumppiin, niin mä meinaan vaan kalvot, että ai perkele, että sattuu niinku niin paljon, ja sitten kun lähtee sieltä, niin on entistä kipeämpi, niin on sillä että okei, että onkohan tää nyt se oikea tie. Mutta tota, senkin todellakin pitäisi olla niinku urheiluhieronnan niinku palauttavaa, ei missään nimessä ole sattunut. Koetko sä, että se olisi niinku aina hyvä olla niinku palauttavaa, vai koetko sä, että semmoiselle muokkaavalle hieronnalle olisi myös siis käyttöä? Ehdottomasti, mutta se, silläkin on oma paikkaansa, että niinku, en mä nyt ehkä menisi niinku semmoiselle muokkaavaa hierontaa, jos mä tiedän, niinku, että mulla on joku skapat tulossa tai niin, että niinku tälleen. Että sitten kun on semmoinen perus PK-kausi ja vähän niinku järjestää sillä että saa vaikka lepoa siihen, niin todellakin, ehdottomasti niinku, sillekin on paikkaansa, mutta se täytyy jaksottaa oikein, että ei todellakaan millekään viimeisille viikoille, että kun sä oot ihan niinku hyvä, kun pystyt kävelemään pystyssä, niin sitten ruvetaan painamaan peukaloa, niin ei hyvä. Ja siinä kohtaa tarvitseekin olla ihan erilaiset viimeistelyhieronnat, niin, että siinä kyllä vaan tavallaan varmistetaan sitä, että se kroppa auki siihen sitten kyllä esiintymistä varten, niin joo, siinä on ihan omat sitten. Ehdottomasti. Ja siinä onkin oikeasti, kun on kuullut joskus semmoiset, että on ollut mukamas viimeistelyhieronnassa, mutta on just ollut tämmöinen vähän kova käsittely, niin joo, se on niin kuin pahin, mitä sä voit tehdä siinä kohtaa. Että kun joo, no siis yksi nainen tuli kans joltain hierojalta, niin tästä on jo vuosia aikaa, niin mä muistan, kun se sanoi, että se oli oikeasti, sen näki sen ilmeessä, että ota hellästi sitten. Mä olin hieroja silloin, mutta joo, totta kai. Ja mä muistan, kun se otti ne housut pois, niin siis siinä ei ollut mustelmia, vaan ne jalat oli siis pelkkää mustelmaa tyyliin. Sitten mä, mitä sulla on tehty, että sut on niin pahoinpidelty. Ja se että joo, multa vedettiin kalvot auki kunnolla. Ja sitten mä, että okei, selvä. Ja ne ei siis ei mitään niinku järjen tolkkua tossa, että niinku se oli kyllä ihan jotain muuta kuin hierontaa, mutta että joo. Niin, meitä on moneen juno. Sanotaan näin. Niinpä. Et vähän sama kuin toi putkirullaus, että niin, siinä siis on menty vähän vikaa, kun on ruvettu runnoon sillä, niin ei, on saatu vaan hallaa aikaiseksi. Joo, mutta siis silläkin, että niinku, siis ehdottoman hyvä niinku jotain triggeripisteitä avaa niinku selästä, että et tosi helppoa, että etsii sieltä selästä vaikka sen tosi kipeän kohdan ja sitten jää siihen päälle, hengittelet hetken aikaa, rentoudut ja yhtäkkiä huomaat, että okei, että niinku kipu lievittyy ja kudos vaan niinku vapautuu, niin ehdottomasti sillä lailla, että mutta ei tosiaan niinku mitään sillä lailla, että sä vedät hampaa tirvessä, niin silloin ei kyllä tapahdu oikeasti yhtään mitään. Mm. Tossakin varmaan sitten just noin triggeripisteiden kohdalla, että siinäkään että sit lähtee niinku varovasti sitä sitten. Joo, todellakin. Ja varmaan se, että sitä hengitystä koittaa siinä rauhoittaa. Ja joo, tai oikeastaan, että se on niinku ihan yhdessä, tai niinku osteopatiassa käytetään niinku hengitystä niinku tekniikkana. Että se voi ottaa kans mukaan siihen, että sä etit sen kipeän pisteen, otat keuhkot täyteen, pidätät hetken aikaa, sitten oikein niinku rentoutat koko keho ja päästät ilmat pihalle, niin yleensä siitä ei laukee. Niinku, että todellakin, tosi hyvä tekniikka. Joo. Hyvä. No lonkankoukista ja me tuossa vähän sitä puhuttiinkin, että mulla on siitäkin tässä ihan erikseen, että tavallaan se kireys, mitä ihmisellä saattaa olla, että onko se enemmän just sitä, että kun me istutaan ja paljon nykymaailmassa ja se on niinku koko ajan lyhentyneessä tilassa. Joo. Ja tavallaan, että se on niinku kireä siitä asennosta, mutta onko niin, että siellä on myös yleensä myös heikkoutta siinä lonkankoukistessa? No siinä, se on lihas siinä missä muukin, niin, että kyllä se voi olla todellakin heikko, että siihen on itse asiassa testejäkin, en muista kirveelläkään, että mikä sen testin nimi on, mutta siis sä pystyt kokeilemaan sen, niin kun, se on ihan kiva testi, että sen näkee heti, että se seisoma versio, missä joo, no, nostetaan mä muista mikä sen nimi joo, on. Joku Shirley, joku mä en muista mikä se on, mutta tosiaan, niin kun, että nostaa polven niin kun ton lonkkanivelen ylitteen ja pitää siellä niinku 15 tsekkaa ja että jos se sieltä tippuu ja tai rupeaa paikat tärisee, niin se kyllä kertoo siitä heikkoudesta, mutta että siis siellähän tosiaan on siis niin kuin moni luulee, että lonkan koukista, että siinä on se yksi lihas, mutta siis siinähän on niinku 5 lihasta, mikä koukistaa niinku lonkkaa, että siinä on paljon muutakin, mutta että kyllä mä sanoisin näin, että se on enemmänkin se, että se on niinku todella kireä ja jumissa ja se johtuu just siitä, että ihmiset niinku istuu ihan liikaa. Ne istuu todella paljon. Ja se on niinku ehkä pahinta myrkkyä sille. Et suosittelenkin, että tai sanoinkin tosi monelle, joka on niinku vaikka istumatyöstä jotain, että ihan maks 30 minuuttia sitä käpyttelee edes pikkasen. Ja sitten niinku menee takaisin töihin, niin että saisi vähän liikettä sinne. Mutta se on hirveän vaikea saada ihmisiä. On. Tee muutama
viisi kyykkyä vaikka, joo, joo, istut siihen penkille, nouset ylös, niin joo. keskeyttäminen siis on niin vaikeeta. Niin no, ja siis en ole kyllä huomannut, niin kuin, joka on siis kyllä harmillista, niin en ole huomannut, että kukaan olisi niin kuin, esimerkiksi salilla, mä en ole ikinä nähnyt, että joku niin kuin oikein treenaisi niin kuin lonkan koukistajia, että se on kyllä harmillista, mutta että, eikä, ja moni ei siis tiedä, että niin kuin, niin. Jep, että yritetään aina vaan niinku saada ne pois, vaikka jossain vatsareenissäkin, että hitsi kun ottaa lonkankoukista, että yritetään vaan niinku aina pelkästään vatsaa, vaikka siinä voitaisiin yhdistää sitä lonkankoukista ja reeniä myös siihenkin. Joo, kyllä. Mutta siis just jollain, ehkä jotain sellaisia yleisurheilijoita on nähnyt täällä joskus tekevän lonkankoukista ja reeniä, mutta ketään fitness-ihmistä en ikinä omatoimisesti nähnyt tekevän lonkankoukista ja reeniä. Joo, ei, ei varmasti. Joo, mutta se on. Ja sitten huomaa esimerkiksi vaikka nyt jossain, sanotaan ne vaikka hip-thrust-liikkeissä tai tämmöisissä, että se voi olla just, että ei oikein saada edes ojennettua sitä lonkkaa, ei osata käyttää pakaraa kunnolla. Kyllä. Ja sitten taas kun se on kireä se lonkan koukista, niin se ei mennä antaa periksi, että saataisiin liikelaajuus kunnolla sieltä. Niin. Ja siis mun mielestä niin kun, no toinen, mikä kertoo just, että se on sitä kireä se lonkan koukista, niin että menee selälteen sillä lailla, että pakarat tulee pikkasen ylittää pöydältä, onko kokeillut, että toisen lonkan tai jalan nostaa niin kuin polve ylös ja katsoo, että kuinka paljon se tippuu se toinen jalka, niin jos se tippuu siihen niin kuin yhtään pöytätasoon niin kuin alemmas, niin silloin se kertoo, että se on tosi kireenä. Mutta siis se on miellyttävää, niin kuin mun mielestä, mä sanoinkin tosi monelle asiakkaalle, että hei, että jos yksi liike pitäisi valita, niin kuin, tai yksi venytys, että venytä lonkan koukista, ja että sillä on tosi paljon vaikutusta sinne kehoon, plus se, että niin kuin sä huomaat heti, että se niin kuin helpottaa esimerkiksi alaselässä, että tulee sellainen paineen tunne katoa sieltä, että ehdottomasti mun mielestä kannattaa niitä tehdä. Ja joo, no just taisi olla sunnuntaa, kun yhtä testasi just tätä lonkan koukistaja testiä, niin siellä joo, varsinkin toinen puoli oli kyllä selkeästi, joo, selkeästi kireenä. Kyllä. Joo, toi on myös sellainen yleismaailma, että vaikka ei edes tietäisi ihmisistä mitään, niin voi yleensä sanoa se, että lonkan koukistaja kannattaa ainakin, ja sitten lämmitellä sitä ja niinku hakea sinne. Joo, mutta se on ihan totta, niinku, että ne on kaikilla. Kyllä. Kyllä. Ja mitä sä oot mieltä sitten, kun jos puhutaan vielä sitä lonkankoukistajasta, niin sen venytys voi olla vähän haastavaa, saada silleen kunnolla sitä venytystä, ja sitten osahan käyttää myös esimerkiksi vastuskumia siihen apuna. Joo. Et koetko sä, että se voisi olla hyödyllinen siinä, laittaa tolppaa kiinni ja sitten tonne? No en, mä en ole tarvinnut sitä vielä kyllä, okay, että kyllä mä saan sen venyä ihan tota. Mun mielestä on tosi helppo niin kun laittaa tyynyn vaikka tuohon polven alle, menee seinän viereen ja ottaa penkin siihen eteen ja nojaat siihen. Eli toinen jalka on niin kun koukussa ja toinen on, oot niin kun, mikä tää asento nyt on tässä näin. Hyvä kun ei ole nyt sitä videota, niin, tässä niin näyttää. Mut, siis vaikka nyt, että vasen jalka koukussa ja oikea jalka on sitten niin kun tässä 90 ja sitten sä lähdet siitä seinää pitkin niin kun viemään selkää taaksepäin, niin kyllä sä sen tunnet aika nopeeta, kun siinä niin kuin toi koukistaja lähtee venyy. Mutta siinäkin on just se, että niin kuin, et ei vedä liikaa, vaan just sillä, että se tuntuu pikkasen. Ja yleensä kannattaa siinäkin tehdä tämä sama juttu, että se huomaa siis tosi niin kuin helposti, että kuinka paljon nopeammin se lihas venyy, kun ottaa siihenkin sillä lailla, että eka venyttää sitä, sitten pikkasen sä jännität sitä lihasta, sitten otat siihen vielä sen hengitystekniikan mukaan, että hengität, jännität, sitten vapautat, lopetat jännittämisen, päästät hapet ja sitten kokeilet, että sä saat heti siihen liikkuvuutta niin kuin ihan sikana lisää. Niin tämmönen just, että jos sä huomaat vaikka just mitä sanoit, että yleensä on tosi kova puoliero, niin vapautat sen toisen, niin kuin, ja sit, jos on vaikka kyykysongelmaa ja koukista on tosi jumissa, niin tämmöisen tekniikka menee puoli minuuttia, jos sitäkään ja sittenkään kokeilee, niin siis se oikeasti siihen ei mene kauan aikaa. Että. Joo, ja tuon kuminauhan kanssa, vastuskumin kanssa pystyy just hyvin tekemään sitä jännitysrentoutusmekanismia, tai se kyllä helpottaa sen tekemiseen. Mutta mä tykkään just, että mitä helpompaa se on, että kaikilla ei todellakaan ole kuminauhaa. Niin, no joo, tälle, että sillä just, että mutta joo, tosiaan niin kuin voi kuminauhalla tehdä ihan samaa juttua, mutta että se, että jos ei nyt satu olemaan kuminauhaa, niin se ei ole mikään semmoinen, että okei, mä en voi venytellä nyt, kun mulla on kuminauha. Niinpä, tekosyy silleen, että niin ei pysty. Kyllä. Joo. No mites puolierot nyt sitten ylipäätänsä, niin että ajatellaan vaikka sitten
fitnessmaailmassa tulee näitä kiertoja, on se sitten vaikka bodyfitness, jossa pitää ruuvata sivuasennossa tai samalla vaikka bikinifitneksessä, niin näissä huomaa yleensä just sitä, että kun toinen puoli on niin kireä sit niissä kiertoliikkeissä, niin mitä niihin voisi, no tietysti se taas riippuu siitä, että mikä sen yksilön ongelma siellä, mistä se tulee, tulee se probleema, mutta et itse just niin kuin lähinnä noihin, no ohjaan sitä, että kepin kanssa tekisi sitä kiertoa enemmän sinne niin kuin haastavalle puolelle. Joo. Mutta että tuommoisesta rangan pitää kiertyä, lantion pitää jäädä niin kuin paikalleen. Aa, niin sitä tarkoitat? Joo. No se yleensä se kertoo vaan siitä, että niin kuin siinä on kompensaatiohäiriö siellä rangassa sen lantion seurauksena, että niin kuin yrität tehdä sitä kiertoa tai sivutaivutus toiselle puolelle, kun se ei ole vaan mahdollista, että kun siinä on niin kuin nikamat häiriössä toiselle puolelle, se ei pysty tuottamaan sitä liikettä, sä et pysty tekemään sitä poseerausta, että sen pitäisi vaan nyt pystyä vapauttamaan se nikama sieltä, mutta että no, hyvällä säkää se on, että teet sitä kiertoa, niin se voi siitä aueta, mutta sekin, että, niin kuin, että jos siinä on niin kuin monta lihasta jumissa ja se on kauan aikaa siellä, niin se ei todellakaan tule vapautumaan, niin kuin, että se ei välillä se ei suoralla manipulaatiotekniikalla sieltä avaudu, että sitä oikeastaan täytyy sitä kehoa hoitaa, tosi paljon valmistella siihen, että sen pääsee vapauttaa, mutta että just esimerkiksi lapaluiden puolierot huomaa ihan selvästi, että lantio on puolierossa siellä ja lapaluut on niin kuin ihan eri tasossa, niin on käynyt just fitnesskisaan ja tuossa mullakin hoidossa sanoi, että joo, että hän ei pysty niinku jännittämään vaikka toisen puolen selkälihasta, että mikä hän tässä voisi olla, ja se ei oikein aukea ja muuta. Ja siellä rompparit, eli siinä oli lavan niinku lähentää tosi kireillä siellä, niin sitten ne täytyy vaan niinku avata ja hoitaa, niin. Siihen ei oikein ole semmoista mun mielestä oikotietä onnea. Että. Niin. Joo, kyllä mäkin yleensä sitten aina sanon sitä, että et menee sitten vähän hoidatuttaa niitä juttuja. Joo, että. Kyllä. Ja siis se oikeasti kannattaa, niinku, että et, no siis rehellisesti ottaen, mulla ei ole ammatti niin kuin silmää siihen teidän lajiin sillä lailla, että mä en näe sitä, niin kuin, että jos tyyliin sä menet lavalle, sä teet jonkun posen, sitten moni sanoo vaikka, että jumakautta, että Mariannella on nyt semmoinen paketti, mitä ei ikinä ollut. Mä oon, että okei, se on se sama paketti, että näyttää hyvältä, mutta mä en sitä näe. Niin. Mut mä oon tehnyt silleen kyllä, että mulla on tullut joku valmentaja on laittanut mulle asiakkaan, ja se on sanonut mulle, että hei, että mä haluan tohon muutokseen, että pystytkö tekemään, mä pystyn. Ja hän huomaa sen ihan selvästi, niin kuin, että okei, että nyt toi latsi tuolta aukeaa, tai että hän saa ton olkapään kunnolla. Niin. Mutta että mä en mulla ei ole vaan silmää siihen muuta, mutta että kyllä siis siihen pystyy niin kuin todellakin vaikuttaa. Joo, se on vähän perseestä, jos se jää siitä kiinni, että nyt vaan niin on. Jumittaa, ettei niinku, kyllä muuta lihaa on, mutta joo, kyllä. Ei aukee. Mut sen oikeesti näkee, mä välillä oon kattonut niinku oikeesti podareitten niinku jotain selkäposeen, siinä sen näkee, kun ne on niin massiivisia, niin se pystyy kattoon sillä niinku raakaversiona, että okei, toi ei todellakaan näytä samalta kuin toinen puoli, tai sitten niinku, mikä on kans yleistä, että lihasmassallisesti, että moni sanoikin, että joo, että vaikka toi vasen rintalihas, että se ei ikinä, niinku, että hän ei saa kunnolla tuntumaan ja sitten se on hermotus on pimeänä, että no ei mikään ihme. Joo. Et tämmöisiä tosiaan niinku, on tosi paljonkin, mutta et, niinkin saa apua. Joo, koska noi on just semmoisia, että ärsyttää sitä taas valmentajana, kun sä et pysty tuolla niinku kaikkea niinku auttaa, että sitten tarvitaan niitä niinku apuun siihen muita ammattilaisia. Kyllä. Että ihan sama kuinka paljon sä hinkkaat vaikka sitä penkkiä, että jos ei se toinen puoli hermotu. Joo, kyllä. Ihan totta. Kyllä. Joo, no mites, no varmaan ehkä oot samaa mieltä, että jos näitä puolieroja on, niin on hyvä tehdä myös semmoisia yhden rajan liikkeitä siellä reeneissä. Et, no sanotaan nyt vaikka, otetaan nyt toi penkkipunnus, että ei aina tekisi niin kuin tangolla, vaan olisiko hyvä, että siellä olisi vaikka käsipanot välillä, että tavallaan sit siellä se heikompi puoli. Joo, ehdottomasti, että niin kuin no ihan joo, niin kuin lajika ajatellen, niin voisi kuvitella, että jos tarvii toiseen lihasmassaan, niin sitten keskittyy siihen toiseen puoleen. Mutta kyllä mä ehkä näkisin sen niin kuin tärkeimpänä, että hoidetaan se syy. Että niin kuin, että se ei tosiaan, että sä voit hinkata kyllä sitä niin kuin rintalihasta maailman tappiin asti. Ja että se, että jos se lihas ei aktivoidu sieltä, niin että tärkeämpää ehkä mä pitäisin sillä, että hoitaa se ja sitten niin kuin alkaa pikkuhiljaa sitä niin kuin,
treenaa ja saa sen samanlaiseksi. Että, siis jos se on edes mahdollista, että jos siinä on oikeasti jotain semmoista vikaa, että sitä ei pysty hoitamaan, niin sitten tietenkin asia erikseen. Mutta että, todellakin joo, kannattaa hoitaa. Niin kuin, tai varsinkin jotain olkapää. Ne on ehkä tärkeimmät semmoiset, mitä kannattaa hoidatuttaa. Ja, niin kuin siis ihan tällä salillakin, että jos on pahaa puolieroa, niin kannattaa vahvistaa. Koska kehossa aina löytyy se heikoin lenkki, mikä ensimmäisenä antaa periksi. Kyllä. Jos sulla on alaselkärikki ja sä menet vetää maasta, niin sulla on 200 kiloa siihen. Sen kyllä tietää, että mikä sieltä menee ensimmäisenä. Niinpä, niinpä. Silloin ei ehkä kannata vetää maasta. Ei, ei mutta siis tosi moni, moni niin kun ajattelee, että liike on lääke, että et vedetään niin paljon kuin lähtee, niin kyllä se, se sitä vetreytyy, mutta se ei vaan ole niin. Että. No tästä päästään aika hyvä aasisilta sitten, just, että jos selkä kipeä ja vedetään maasta, niin vedetäänkin vaan vyötä tuonne käyttöön, että se tukee ja näin, niin minkälainen sulla niin kun näkökulma on sit kaiken maailman tukiin, on ne sitten vyö tai vaikka rannetuki ja sun muuta polvilämpärit ynnä muuta, niin niiden käyttöön. No. Että tavallaan onko se sitten vaan niin kuin väistetään ongelmia sillä vai? No siis sekin riippuu, että jos nyt täytyy tehdä joku maksimipeto, ei siinä mitään. Niin. Totta kai niin kuin käytetään sitä kaikki. Niin kuin jos nyt vaikka puhutaan siitä, että mennään podausalueelle, että sä oot jossain 6 ja 12 toiston skaalassa suurin piirtein. Joo, no siis en mä niin kuin näe järkeä siihen, että välillä näkee, että on vyö, on hanskat, on rannettu, että on vetore, on kaikki niinku hipstaakkelit ja sitten mä oon ymmärtänyt, että sitä lihasta pitäisi niinku oikeasti saada niinku maksimaalisesti niinku ärsytettyä. Niin, supistettua. Niin. Ja sitten sä helpotat sitä tommosilla noin, niin en mä sitä ymmärrä. Plus sitten se, että vaikka niinku, jos ajatellaan vaikka jalkatreeniä, sä kyykkäät, tosi moni itse myös käytän polvilämmittimiä tukia. No, mitä siinä käy? Esimerkiksi jos laitat ne tuet, niin sun pakarahermotus ei todellakaan ole samanlainen, että se helpottaa niin paljon. Niin siinä vähän niin kuin kustaa jopa omiin muroihin, niin kuin, että jos ajattelee lajia, mutta totta kai sitten, että jos sulla on vaikka niin kuin, siinä on jotain, tiedätkö, että siinä on kipua tai että se helpottaa, niin kyllä mä nyt voisin, ei siihen kukaan kuole, mutta että ei kannata sillä lailla tehdä, että sä joka treeniin laitat ne polvituet, että joo, nämä tuntuu hyvältä, että vedänpä näillä näin, Et välillä on ihan ok ja varsinkin maksimiveroissa, mutta esimerkiksi just se vyön käyttö, niin se helpottaa niin paljon, että sun ei tarvitse korea pitää niin kuin aktiivisena, niin kyllä mä niin kuin jättäisin sen pois niin kuin joka treenissä, että sä oikeasti, että vaikka sulla on selkä vahva, mutta sun vattalihakset on niin kuin heikot just sen takia, että sä aina tukeudut siihen, että okei, toi vyö auttaa mua niin paljon, että mä pystyn tekemään tämän ja sitten sitä vyötä ei olekaan, niin mitä sitten tapahtuu, sulla pettää niin kuin se keskivartalo sieltä ja sitten on alaselkä menee niin kuin sen takia, että se on vähän niin ja näin. Niin on. Mä itse sitten kyllä käytän selkävaivoja, niin mä käytän kyllä sitten just jossain maastavedossa, jos joo. Kovempia sarjoja, niin on. Ja mulla on versot nyt totta kai, mutta se nyt on eri asia sitten tässä yhteydessä, että silloin saa paremmat tuntumat vaikka. Joo, siis se just, että niin kun, et, no, noi vetoremmit on siis ihan loistava, niin kun, siis keksintö just, että kun sanoit itsekin, että saat niin kuin paremman tuntuman. Et niin, kyllähän sä voit niin kuin ranteen lihaksia niin kuin treenata, jos sä haluat niitä, mutta että sitten, että jos sulla on vaikka joku veto just, että kärsii sen takia, että niin kuin sä joudut... Ei jaksa puristaa. Niin, ei jaksa puristaa, niin totta kai, niin kuin, että jos me keskitytään selkään, niin ehdottomasti ei käyttää remmejä, mutta että et sille tosiaan niin kuin, vähän sillä lailla myös, että niin kuin kannattaa sitten miettiä, että kannattaako niitä aina käyttää. Että, vähän. Joo, mä oon vähän samalla linjalla, että se on vähän semmoinen, no, on, joo on. Ja ei, että, kyllä, niinku, kyllä. Että tuilla on paikkansa, mutta et niitä ei niinku ihan koko ajan kannattaisi käyttää, että saisi vähän sitä omaa tukilihaksistoa siellä vahvistettua, mutta että juuri näin. Sitten kun on niitä tiukempia settejä, ja versa pitää aina olla. Kyllä. Joo. No, onko sitten tällainen niin kuin kehohuollon ammattilaisen näkökulmasta jotain semmoisia no-no-liikkeitä, mitä ei kannattaisi salilla tehdä? Mitähän mä tuohon sanoisin? No-no-liikkeitä. Onko sä törmännyt mihinkään semmoitteisiin, että jotain tehdään semmoisia, vaikka nyt podausliikkeitä, jotka nyt ei ehkä ole ihan niin
niin, no, niin kuin hyviä? No joo, esimerkiksi niin kuin niskan takaa punnerus on semmoinen, että siis osalle se on niin kuin osalle ihan riippuu, mutta osalle ei. Niin, niin että se ihan riippuu sun välityksistä, mutta siis sinäkin voi ihan niin kuin maalaisjärkeä käyttää, että niin kuin jos sä katsot, että joku ammattilainen tekee tota noin ja sä haluat kokeilla, se ei tunnu hyvältä, tulee kipua, niin ei missään nimessä, mutta ehkä joku olkapääliikkeet, mitä on nähnyt, niin joku, onko tämä pystysouto vai mikä tämä, niin se nyt ei kauhean hyvää kyllä tee tuolle olkapään niin kuin, tota, jänteille, jos sitä tekee tosi usein, mutta että sitten välillä näkee, mä en tiedä niitä nimikkeitä, mutta semmoisia jollain, siis katon välillä jotain ihme variaatiota maastavedosta, niin siinä välillä on miettinyt, että onko tuossa niinku mitään järkeä, että, niinku, että se näyttää oikeasti tosi pahalta, vedetään aivan pyöreällä selällä ja muuta, mutta että siinä kannattaa käyttää järkeä, että jos tuntuu hyvältä ja ei tosiaan kipua ja muuta, niin miksei ehdottomasti. Toi, siitähän on, onko se Jefferson curli vai miksikä sitä sanotaan, just semmoisella pyöreällä, mennään niin kuin, vähän niin kuin suorialojen maastaveto, mutta tehdään pyöreällä selällä. Joo. Ja siinä tavallaan sitten taas, jos se tehdään itselle järkevillä vastuksilla, niin on tarkoitus vahvistaa sitä selkää siinä. Mutta no, että en mä tiedä, minkälaisen version sä oot nähnyt. No joo, siis, mutta siinä voi miettiä sillä tavalla, että olisiko tämä jotain järkevämpää tekniikkaa. Mm. Että niin kun, et jos me halutaan vaikka selän ojentaa lihaksistoa niinku, niinku tota, siihen niinku halutaan treenata, niin kannattaako riskeerata tommosella, noin, tommosella tekniikalla, mikä on tosi niinku tapaturmariski altis. Et niinku, en mä näe mitään järkeä. Et, et sen voi tehdä miljoonalla muulla liikkeellä. Niin. Niinpä, niinpä. Mulla on itse asiassa yksi asiakas ollut, jolla on fyssari sit neuvonut sen, että tekee sen Jefferson gurlin siihen. Mutta okay. No, se on spesifi tapaus. Ilmeisesti silloin sitä haettu, en tiedä mitä siinä on haettu, että ihan varmaan joku special case. Kyllä. Joo, ja sitten just noista, niin kuin sanoit, noista niskan taakse punneruksista, niin, ja sitten tuli vaan mieleen siitä, että varsinkin kun nykyään kun tehdään paljon noista toimistoduunia, ollaan siellä näyttöpäätteet edessä, ja sitten pää on muutenkin se edessä, ja sitten kun vielä niskan taakse punneruksessa pitää väistää sitä tankoa, niin se voi olla joillekin, että jos sulla on jo muutenkin se ryhti sellainen, että kyllä, pää on siellä edessä, niin onko järkeä vetää sinne, niin sepä se. Joo. Ja sitten itselle tuli mieleen se, että tota, toi, just niinku vipunostoja taakse. Joo. Että siitä on kans ollut, että jos sä vedät niinku, että sä nojaat eteenpäin ja vedät pikkurilli edellä, että se on niinku huono sille olkapäälle. Kyllä. Olkapäälle, että se menee virheasentoon siitä ja se voi niinku kuluttaa sitä. No joo. Siinä se on tai ollut sellainen podaustekninen, jota on ennen käytetty. Joo, no siinä on, jos nyt mietitään anatomisesti, niin tota, mä kääntäisin niinku, että jos se tehdään vaikka käsipainoilla, niin kääntäisin niinku peukut ylöspäin, että sillä niinku estetään se, että se supraspinatuksen jänne ei siellä hankaa niin pahasti. Ja se kyllä hermottaa ihan yhtä paljon kuin se, että sä vedät ne pikkurillit edessä, mutta että sillä sä kyllä niinku helposti loukkaat ne tota, olkapäät sillä, että sieltä menee supran jänne. Että en tiedä, miksi sitä opetetaan, että sitä tehdään niinku tälläin, mutta että kannattaa niinku kääntää se just, että peukalo ylöspäin. Niin se voi kokeillakin, se tuntuu siis todella niinku, siis hyvältä. Ja siis ei yhtään niinku sen huonompi niinku lihastuntumaa siinä. Että, mutta kannattaa kääntää se toistepäin. Niin. Joo, koska mä oon kanssa joskus aikanaan niin opettanut sitä silleen, että pikkurilihellä. Olen tässä vuosien varrella kääntänyt sitä asentoa, että just kun olen sen oppinut, että ei kannatakaan ohjata noin. Että. Joo, kyllä. Ehdottomasti. Sama tuossa pystysoudussa, että mun mielestä taas sit, jos se vetää niinku tarpeeksi leveälle, vetää käsipainolla, niin ilmeisesti ymmärtääkseni se on parempi silloin on tehdä. Kyllä, joo, ihan totta. Joo. Hyvä, että ollaan samalla linjalla. Ollaan ihan oikein oot neuvona. Kyllä. Ollaan aika lailla loppupuolella, mulla on vielä pikkasen, jos jaksat, niin kysyn vielä semmoisen, että mikäs tuolla oli? Oltiinkohan me käyty kaikki? Mun lista on niin epäselkeä, että eiku joo, piti olla vielä se, että onko jotain semmoisia liikkeitä, mikä tulisi mieleen, mitä niin kun fitness-harrastajat vois tehdä enemmän, jotta niiden keho voisi paremmin. Osaatko sanoa semmoisia hyödyllisiä liikkeitä?
Niin kuin jotain podausliikkeitä vai? Jota ne vois myös niin kuin, jolla ne vois podata myös. No tota, okei. Okay. No nyt kun päästiin vaikka näihin olkapäihin, hartioihin, niin. Yleensä tai aina näkee, että vedetään joko pystypunnerusta tai vipareita sivulle tai taakse. Ja varsinkin miehet, niin ne ottaa siis todella isot painot niin kun, ja lähdetään runttaan niin kun pystäriä. Niin se vaan on näin, että se olkanivelle ei ole tehty kyllä semmoisiin isoihin painoihin, että se ei todellakaan kestä sitä niin kun enemmässä määrin. Niin mä ehkä kääntäisin vaikka nyt siinä, että aloittaa sillä, että aloittaa sillä takaolkapäällä. Muistaakseni 20 kertaa tota heikompi on takaosa hartiasta kuin vaikka etuosa. Ja 8 vai 5 kertaa tota toi sivuhartia on tota heikompi. Niin yleensä siis tää menee melkein mun mielestä aina näin, että eka vedetään pystypunnerus tai just niinku sivulle nää mitkä nää vipunostot just ja sitten siis aika harvoin, tiedäkö, en tiedä onko nyt tullut muutos, mutta ainakin joskus vuosia sitten mä en oikein ikinä nähnyt, että vedetään niinku takaolkapäitä. Ja kannattaa siis kokeilla ihan, että ennen treeniä, niin mä yleensä aina aloitan, että mä teen takaolkapäät ekana, niin se tosi hyvin stabiloi niinku tota hartiaa muutenkin. Mut sit ehkä ihan paras liike niinku hartialle, että tota, ottaa tota ton, mikä tää on, kahvakuula. Ja tosta noin niinku lähtee edestä niinku nostaan sitä, tekee pystypunnerusta tosta edestä, ei pääse sitä niinku olkanivetä liikkuu mihinkään tosta niinku suoraan eestä, mitä mä sanoin, että ei se mene ulkokiertoa eikä sisäkiertoa, pitää sen tuossa ihan keskellä. Kyynärpää niin, niinku edessä. Niin, kyynärpää edessä, niin tota, sillä aktivoi kyllä niin hyvin noi lapojen tukilihaksia. Et sen jälkeen, vaikka menee kokeilemaan sitä pystypunnerusta, niin tuntuu siis tosi paljon paremmalta, mutta siinä yleensä niinku lapatuki pettää tosi monella. Niin, siis tämmösiä. Niinku kyllä tätä onneksi on enemmän ruvettu käyttää, että vähän niinku herätellään takaolkapäitä just sen stabiloinnin kannalta just. Mutta että varsinkin miehillä ehkä enemmän on vielä just, että probleemat paljon punnerretaan ja penkataan ja näin, kyllä. Niin sitten että se on niin kuin vähän etupainotteinen. Niin. No ehkä vähän joo, mutta tämmöisiä ihan pieniä kikkoja, vaikka just niihin hartioihin, niin kannattaa ottaa mukaan. Kyllä. Hyvä juttu. Meillä on kyllä aika lailla juurikin tunti höpötetty nauhalle. Tulisiko sulle vielä jotain mieleen, mitä sä antaisit eväitä, vinkkejä fitness-ihmisille kehonhuollon näkökulmasta? No, tää kliseinen, että määrä korvaa laadun, niin ihan siis niin treenissä kuin ihan kehonhuollossa, että määrä korvaa laadun? Eikö? Onneksi mä pysäytin tuota? Joo. Toisten päin toivon mukaan, tai sitten voit mennä ulos. Joo, laatu korvaa määrä. Joo. Niin, niin tota. Joo, on tässä näköjään tunti höpötetty. Ollaan höpötetty. Joo, niin, niin tota, just se, että moni ajattelee sillä lailla, että mitä enemmän sen paremmin. Et miettii sen sillä lailla, että tehdään vaikka nyt sitten kerralla kunnolla ja sitten niinku maksimaalinen lepoaika ja sitten just sille huollolle sinne niinku oma aikansa. Että niinku, se on tosi harmillista, että niinku tämän lajin niinku harrastaa, että niitä tulee tosi paljon. Että on niinku niitä univaikeuksia ja hormonaalisia vaikutuksia ja muuta. Että niinku olisi sillain niinku kattaisi vähän pitemmälle, että niinku vaikka ei oiskaan vielä mitään ongelmia, että niinku sanoinkin, että kävis hoidossa ja tälleen näin, ettei niitä edes tulisi. Kyllä. Mutta tota, et just sitä kuulee tosi usein, että niinku, et joo, että mitä yksikin sanoi, että 16 treeniä viikkoa, niin missä kohtaa sä niinku nukut? Sä niin. Että mä oon karsinut siitä. Jaha, sitten, siitä tärkeimmästä. Joo, että aamulla 4 ylös lenkille, sitten treeni, sitten se teki vielä vuorotöitä ja sitten mä olin ihan sillain, että ei kauhean hyvä juttu ja että ei kauaa ei mene. Että niinku, ihan niinku maalaisjärjen käyttö, että niinku sillain.
Mä oon pyrkinyt noiden kisaajien kanssa just siihen, että mahdollisimman vähän, kun vaan mahdollisimman vähän joudutaan tekemään asioita, joo, ja reenaa, joo, ja koko ajan mennään. Ja sitten, no, samaan ollaan kehityskaudellakin olevilla, että sitten kun on se aina, että vitsi, voisiko mä tehdä enemmän, mutta ei sun tarvitse, ei sun kannata, kun ei sun ei tarvitse tehdä just enempää, näin, niin älä tee näin enempää. Joo, just näin. Ja sitten se, että niinku, et, en ole mikään ravintoasiantuntija, mutta välillä on niinku sitäkin, että joo, että mä jätin tovia pois ja tovia pois. Mm-hmm. Mä ethän sä syö mitään. Et sun niin niinku, kalorit on niinku, siis tosi minimaalista. Sit siitä pitäisi lähteä vielä pihistämään. Mm-hmm. Ei herra jumala, toi ei tule ikinä niinku, päättyä hyvin. Et siinäkin just, että välillä niinku, tekisi mieli sanoa, että hei, että syö, lepää. Nyt, mm-hmm, älä, et, niinku, nyt sä tarvit niinku, lepoa. Että sitten moni ajattelee, että ei, että nyt vaan ruokaa pois ja sitten vie enemmän treeniä. Jos mä vähän menen vielä käpyttelemään tonne noin, niin tää on tosi hyvä juttu. Niin se on tosi yleistä ja se on tosi valitettavaa. Mutta joo, ja sitten varsinkin just tommosia, kun mäkin pidän semmosia diettibreikki, saattaa olla niin kokonainen viikko, joskus voi olla jollain enemmänkin, mutta et useampi päivä joka tapauksessa nostetaan hiilareitten määrää, kevennetään reeniä, niin se on tosi vaikeeta pitää semmosia, että nyt vaan niin huolat ittees, syöt, lepäät, joo, niin se on niin aivan karsea paikka, se on niin pahempaa, joo, mitä, tai pahinta, kyllä, mitä voi antaa, koska enemmän, joo, ne haluaisivat tehdä enemmän, vähemmän ruokaa, vähemmän lepoa, enemmän reeniä. Just niin näin, sitten just mennäänkin näin ihan päinvastaiseen. Ja siis ihan oikeasti siinäkin, että tää laiha, siis sehän on aika niin kuin, no, sitä tiettyä ruokaa, mitä syödään. Mm. Et se, että niinku välillä, vaikka mentäis ulos, sielläkin voi syödä terveellistä. Se on oikeasti se on niinku psykologinen niinku vaikutus kanssa, että sä meet jonkun kanssa ja se on ihan eri juttu, kun sä aina pistät sen riisiä, kanan ja parsakaalia ja vedät huiviin ja ajatellaan, että tää on vaan polttoainetta, mutta se on paljon muutakin niinku kuin se, että et vähän niinku siitä ehkä pois ja tälleen, että sitä voi tehdä niinku oikeasti fiksustikin tota, kyllä, hommaa. Niin. Kyllä. Näin. Joo, ei se ikinä polttoainetta suurimmista nautinnoista. Ei, mutta osa on niin semmoista, että tää on vaan polttoainetta, että millään mulla ei väliä, että maulla ei ole mitään merkitystä, että äkkiä vaan suuhun ja näin, niin ehkä semmoista. Jep. Kyllä. Joo. Okei, okay. Eiköhän me voida nyt sitten päättää niihin sanoihin, että siis laatu korvaa määrä. Kyllä. Joo. Ei toisten. Tää oli hyvä korjaus. Ehkä 7 kuppia kahvia tänään ollut liikaa. No niin. Mut hei, kiitos tosi paljon sulle, kun pääsit vieraaksi. Kiitos, että sai tulla. Ja ihmiset saa laittaa kommentteja ja kysymyksiä YouTuben kautta. Sinne pystyy kommentoimaan. Sitten taas, kun mä laitan Instagramiin tän postauksena, niin sinne pystyy heittämään. Spotifyssa nyt ei pysty mitään kommentoimaan, mutta että muita kanavia pitkin, niin saa ihan ehdottomasti sanoa, mitä tykkäs ja minkälaisia ajatuksia, kysymyksiä heräs ja saa ehdottaa uusia vieraita ja näin päin pois. Ja sitten vielä kuulijoille tiedoksi, että mistä sut löytää? Mut löytää Tampereelta, Näsinlinnan kadulta. Verstas Tampere on paikan nimi ja Karhunen Epi. Teen siis osteopatiaa, urheiluhierontaa ja mulle voi laittaa viestiä niinku just Instagramin kautta, että sieltä pystyy varaan tai sitten suoraan www.vello.fi kautta Verstas Tampere ja mun ajanvaraus. Ja jos jollain tuli jotain kysyttävää ja jäi epäselväksi, niin, laatu vai mä? Niin se voi kans kysyä ja pistää viestiä, että tyhmiä kysymyksiä ei ole, että on vaan tyhmiä vastauksia. Niin rohkeasti vaan voi pistää kysymyksiä. Mikä se sun Insta-tili on? Epi Karhunen. Yes. Hyvä. Mä laitan ne vielä tuohon ylös. Mutta yes. Hyvä, kiitos paljon sulle. Kiitos, Marianne. Kiva, moikka. Moi.